toinen esitys sitten tänä iltana. Sen pitää Jukka Tienari, dosentti, patologian erikoislääkäri EVP ja ollut biolääketieteen tutkijana. Ja tämä on enemmän tällainen luonnontiedettä sivuava aihe, tapahtumien kierteitä maan pinnalla. Tässä puhutaan muun muassa tämmöistä aiheesta kuin tieteiden siiloutuminen ja se, että millä tavalla se vaikuttaa meidän käsitykseen luonnosta. Tavallaan pilkkoo, jos ymmärsin oikein kokonaisvaltaista käsitystämme. Ja nämä luonnon kiertokulut on hyvin tärkeitä, oikeastaan aika konkreettisia asioita. Esimerkiksi ilmastonmuutoksen ymmärtäminen edellyttää sitä, että ymmärretään näitä kiertokulkuja ainakin jossain määrin, jos haluaa tietopohjaisesti sitten ymmärtää, että tämäkin aihe on hyvin ajankohtainen siinä mielessä. Jukka, ole hyvä. Kiitos. Joo, mä oon kehittänyt ajatusta uuden tyyppistä opetusmallista, jolla voitaisiin opettaa maanpinnan tapahtumia. Eli sellaisia tapahtumia, jotka yleensä käsitellään osana biologian ja luonnonmaantieteen opetusta. Tämän projektin alkusysäyksenä oli ne oppimisvaikeudet, joita mä itse koin, kun mä siirryin koulusta yliopistoon vuonna 1975. Lukiossa olin tottunut siihen, että asiat pyritään selittämään ymmärrettäviksi. Mutta lääkiksessä ilmeisesti oletus oli, että ylioppilas tietää jo kaiken tarvittavan yleisestä biologiasta. Ja se ajatteli sen, että koska opetettava oli paljon ja aikaa oli vähän, oli tapana hyökätä heti suoraan yksityiskohtiin. Ja biokemian kurssi kesti muutaman kuukauden. Siinä oli oppikirjan Harperin Review of Physiological Chemistry. Se sisälsi pääasiassa kookkaiden monimutkaisten molekyylien rakennekaavoja ja niiden reaktiopolkuja, kuten tämä sattumanvaraisesti valittu kuva. Tämä ei siis liity mun aiheeseen mitenkään. Tällaisia molekyylirakenteita piti opetella ulkoa. Minun oli vaikea motivoitua opiskelemaan ja muistaa tällaisia kaavoja tilanteessa, jossa en oikein ymmärtänyt pohjimmiltaan, mistä oli kysymys. Hetkinen, nyt meni ohi. Sain kurssin nipin napin läpi, mutta jälkeenpäin ihmettelin, että voiko se oikeasti olla noin vaikeaa. Se jäi sillä lailla vaivaamaan, että kun olin valmistunut, ostin Leningerin Principles of Biochemistry. Silloin mä tajusin, miten suuria eroja on eri oppikirjoissa. Leningerissä ei vain lueteltu tapahtumia, vaan pyrittiin myös mahdollisuuksien mukaan selittämään niitä. Lisäksi siinä rohkeasti pyrittiin yksinkertaistamaan monia asioita. Tästä esimerkkinä oheinen piirros, jossa anaboleja ja kataboleja esitetään haaroittuvina virtauksina, jotka yhdistettyinä muistuttaisivat hieman verenkiertojärjestelmää. Itse koen, että tällaista opetusta olisin tarvinnut opintojen alussa. Sen sijaan, että aloitetaan yksityiskohdista, käydään ensin läpi yleisimmät perusperiaatteet mahdollisimman yksinkertaisessa muodossa. Eli luodaan ajattelulle sellainen runko, johon on sitten myöhemmin helpompi kiinnittää yksityiskohtia. Samaan aikaan, kun olin valmistunut, niin olin myös kiinnostunut ekologiasta ja ostin Odumin Fundamentals of Ecology. Siinä eläviä olioita ei tarkasteltu irrallaan ympäristöstä, vaan eliöt ja niiden ympäristö käsiteltiin rinnakkain, tavallaan samanarvoisena. Tämä väistämättä johti miettimään myös sitä, mikä on yhteistä elottomalle ja elolliselle luonnolle ja mikä erottaa ne toisistaan. Esimerkkinä oheinen kuva energiavirtauksista lammessa Silver Springsissa Floridassa, joka kuvaa ekosysteemiä virtaussysteeminä. Se ei edellytä numeeristen arvojen muistamista, vaan kunkin vuon paksuus antaa jo käsityksen kyseisen virtauksen merkityksestä.
Yritin etsiä sellaisia esityksiä, joissa biokemian perusteita rakennettaisiin loogisina päättelyketjuina. Vuonna 1957 Henrik Kaxer kirjoitti artikkelin Some Physicochemical Aspects of Biological Organization. Siinä aloitettiin biokemian pohdinta tavallaan alusta, eli kaikkein alkeellisimmista perusteista yksinkertaisilla malleilla, kuten tämä, jossa verrataan eristettyä ja avointa systeemiä. Avoimessa virtaussysteemissä lähtöönä X virtaa systeemiin ja lopputuote D virtaa ulos. Ulosvirtauksen nopeus riippuu nopeuskertoimesta Ky, joka muistuttaa reaktioiden nopeuskertoimia siinä mielessä, että ulosvirtauksen nopeus määräytyy viimeisen reaktiotuotteen konsentraation ja ulosvirtauksen nopeuskertoimen tulona. Koulun kemiantunnelta tuttu eristetyn systeemin tasapainotila on ihmisen kuvittelema idealisoitu malli, jossa monet seikat näyttäytyvät yksinkertaisimpana kuin mitä ne todellisuudessa ovat. Siinä aineiden määrät määräytyvät kaikkien reaktioiden tasapainovakioiden perusteella. Toisaalta, jos sisävirtauksen nopeus pysyy vakiona, myös virtaussysteemi saattaa siirtyä staattiseen tilaan eli vaakatilaan, jossa kaikkien osatekijöiden määrät pysyvät vakioina. Myös silloin monet asiat näyttäytyvät yksinkertaisempina kuin mitä ne oikeasti ovat, koska myös vaakatila on siinä mielessä idealisoitu malli, että oikeassa maailmassa hyvin harva virtaussysteemi on pitkiä aikoja täydellisessä vaakatilassa. Kaxerin esimerkkimallista voidaan johtaa yhtälöt, jotka kuvaavat eri reaktioiden lähtöaineiden ja tuotteiden konsentraatioita vaakatilassa. Erityisesti kannattaa huomata, että viimeisen tuotteen eli lopputuotteen konsentraatiota kuvaava yhtälö on hyvin lyhyt. Se on ensimmäisen tuotteen sisäänvirtauksen nopeus jaettuna ulosvirtauksen nopeuskertoimella. Itse kaipasin vielä yksinkertaisempaa mallia ja siksi piirsin ohjeisen kuvan. Oikealla puolella nähtävä virtaussysteemi vastaa edellä kuvatun Henrik Kaxerin esittämän virtaussysteemin kahta viimeistä vaihetta, eli viimeistä reaktiota ja sen tuotteen ulosvirtausta. Siinä lähtöaine A virtaa systeemiin ja muuttuu tuotteeksi B, joka virtaa ulos. Ja oletus on, että ulosvirtauksen nopeus on suoraan verrannollinen tuotteen konsentraatio. Henrik Kaxer käytti virtaussysteemien käyttäytymisen kuvaamiseen yhtälöitä, koska hän pyrki luomaan kvantitatiivisesti ennustavia malleja. Minulla ei ollut tällaisia päämääriä, vaan halusin vain itse ymmärtää. Siksi Kaxerin käyttämien yhtälöiden sijaan käytin epäyhtälöitä. Siitä esimerkki alimpana oikealla. Se osoittaa, että virtaussysteemissä komponenttien suhteelliset määrät määräytyvät eri tavalla kuin jos systeemi olisi tasapainossa. Eli tuotteen ja lähtöaineen konsentraatioiden suhde on matalampi kuin tasapainossa. Lähtöaineen sisäänvirtauksen nopeutta ei siis tässä huomioida. Päinvastoin kuin tasapainossa, jossa tuotteiden ja lähtöaineiden suhde vastaa reaktion vastareaktion nopeusvakioiden suhdetta, virtauksessa absoluuttiset reaktionopeudet vaikuttavat komponenttien määriin. Tästä seuraa, että sellainen aine, jota tuottava reaktio on nopea, voi virtauksessa esiintyä runsaampana kuin toinen aine, jota tuottavan reaktion tasapainovakio on korkeampi. Tästä löytyy esimerkkejä sekä elottomasta että elollisesta luonnosta. Eräs esimerkki on otsonin synty. Ilmakehässä on otsonia enemmän kuin hapen ja otsonin konversioreaktion tasapainovakio edellyttäisi, koska auringon säteily pilkkoa happimolekyylejä ja merkittävä osa näin syntyneistä happiatomeista reagoi happimolekyylien kanssa. Nämä reaktioyhtälöt ovat monille tuttuja, koska ne esitetään usein erilaisissa ilmakehää koskevissa yleistajuisissa artikkeleissa. Näissä kuitenkin yleensä jätetään tarkemmin selittämättä, miksi reaktiot tapahtuvat. Minä en ole mikään ilmakehän kemian asiantuntija, mutta olen itse päätellyt, että sen täytyy olla niin, että ilmakehään syntyy otsonia, koska happimolekyylien hajoamisreaktio on vastareaktio, eli reaktio, jossa kaksi happiatomia reagoi muodostaen uudestaan happimolekyylin, siis tässä reaktio numero 2. Se on niin hidas, että kilpaileva reaktio happimolekyylin kanssa ehtii edetä, vaikka se on termodynaamisesti epäedullisempi. Eli sen tasapainovakio on matalampi.
Käsittäisin, että tämä nopeusero voi selittyä sillä, että vaikka auringon säteily pilkkoo happimolekyylejä, suurin osa niistä ei kuitenkaan pilkkoudu ja siksi ilmassa on enemmän happimolekyylejä kuin happiatomeja. Ja siksi yksittäinen happiatomi todennäköisemmin törmää ensimmäiseksi happimolekyyliin kuin toiseen happiatomiin. Mutta tätä tämän tulkinnan todenperäisyyttä ei ole toistaiseksi vertaisarvioitu. Siitä, että virtaussysteemissä absoluuttiset reaktionopeudet vaikuttavat komponenttien määriin, seuraa myös se, että virtaussysteemissä toisin kuin eristetyn systeemin tasapainossa reaktioiden nopeuksiin vaikuttavat tekijät, kuten katalyytit ja inhibiittorit, vaikuttavat komponenttien määriin. Tällä kalvolla olevista epäyhtälöistä ylempi, jos oletetaan, että katalysoitu reaktio on kertoimen C verran nopeampi kuin sama reaktio ilman katalyyttiä, näyttää, että edellisessä systeemissä, jossa lähtöaine A virtaa sisään ja tuote B virtaa ulos, katalysoidun reaktion tuotteita voi olla suhteessa enemmän kuin katalysoimattoman reaktion. Oikeassa maailmassa katalyyttinen vaikutus ei tietenkään ole mikään vakio, vaan vaihtelee olosuhteiden mukaan. Mutta tässä esityksessä tällä ei ole merkitystä, koska oletamme vain, että koska katalyytti nopeuttaa reaktiota, katalyyttisen kertoimen täytyy olla suurempi kuin 1. Biokemiassa ainakin lähes kaikille reaktioille voi nähdä kilpailevia reaktioita, joiden tasapainovakio on korkeampi. Näin esimerkiksi glukoosi reagoi ATP:n kanssa muodostaen glukoosi 6-fosforia, vaikka hapettumisreaktio, jossa glukoosi palaa hiilidioksidiksi ja vedeksi, olisi hapen läsnä ollessa termodynaamisesti ratkaisevasti edullisempi. Reaktio ATP:n kanssa on kuitenkin nopea ja ehtii edetä, koska sitä katalysoi heksokinaasi-entsyymi, kun taas huoneen lämpötilassa glukoosin reaktio hapen kanssa on hyvin hidas. Myös polypeptidisynteesin reaktioille voidaan nähdä kilpailevia reaktioita, joiden tasapainovakio on korkeampi. Yhdenmukaista sekvenssiä tuottavan polypeptidisynteesin tasapainovakio on matalampi kuin sattumanvaraista sekvenssiä tuottavan reaktion tasapainovakio. Tämä taas on matalampi kuin reaktion, jossa aminoaksyl tRNA ja GTP hydrolysoituvat aminohapoiksi tRNAksi, GDP:ksi ja ortofosfaatiksi. Jälleen ylimpänä oleva reaktio 1, joka tuottaa yhdenmukaisen sekvenssin omaavaa polypeptiidiä, on nopea, koska sitä nopeuttaa solun proteiinisynteesikoneisto. Se, että virtaussysteemissä absoluuttiset reaktionopeudet vaikuttavat aineiden suhteellisiin määriin. Ja se, että reaktioissa saattaa syntyä tai vapautua tai aktivoitua reaktioiden nopeuksiin vaikuttavia tekijöitä, kuten katalyyttejä tai inhibiittoreita, mahdollistaa sellaiset kemialliset tapahtumien kierteet, joissa komponentit voivat vaikuttaa epäsuorasti itseensä, eli kemiallisen systeemin sisäisen kontrollin, kuten autokatalyysin ja kemialliset takaisinkytkennät. Näen esimerkiksi tässä kaaviossa esitetty 2 rinnakkaisen reaktion systeemi, jossa reaktioiden tuotteet ovat toisen reaktion katalyyttejä, eli kuten ylemmässä vaikutusparissa D nopeuttaa reaktiota 1 ja B nopeuttaa reaktiota 2. Tällaista systeemiä voidaan kuvata matemaattisesti monella tavalla. Yksi esimerkki on kuvan keskimmäisillä riveillä olevat Deanin ja Selwoodin vuonna 1966 esittävät yhtälöt. Reaktionopeuksia kuvaavat yhtälöt ovat tietysti edellytys sille, että voimme laskea, miten tällaisessa systeemissä muuttujen määrät vaikuttavat toisiinsa. Tämän yhtälön ratkaisu kertoo B:n ja D:n konsentraatioiden keskinäisen suhteen vaakatilassa, mutta ei sitä, miten nämä konsentraatiot eroavat kyseisten aineiden konsentraatiosta tasapainotilassa. Pelkästään sisäluettuna tällainen yhtälö jää hyvin ulkokohtaiseksi ja vaikeaksi ymmärtää. Normaali tapa opettaa se merkitystä on tietysti antaa opiskelijoille laskutehtäviä, joissa annetaan joillekin muuttujille arvoja ja näiden avulla pitää ratkaista jokin puuttuva muuttuja. Ongelma on se, että nämä laskut ovat työläitä ja vaikeita ja kaikki opiskelijat eivät osaa ratkaista esimerkiksi differentiaaliyhtälöitä. Tämä saattaa olla yksi syy, miksi monien biologiaa sivuavien alojen, kuten lääketieteen koulutuksessa, nämä asiat ohitetaan täysin, eli
näitä virtaussysteemien ominaisuuksia ei ollenkaan käsitellä. Nykyään tietysti tällaisia systeemejä opetetaan tietokonesimulaatioilla, mutta tässäkin on se ongelma, että ne auttavat niitä tutkijoita, jotka ovat itse rakentaneet mallin tai muuten perehtyneet siihen syvällisesti. Mutta asioista tietämättömälle opiskelijalle voi käydä niin, että hän ihmettelee kahta outoa oliota, sekä sitä luonnonsysteemiä, joka on opetuksen aiheena, että simuloinnin tulosta. Osa opiskelijoista valmistuu sellaisiin ammatteihin, joissa he ratkovat niitä konkreettisia käytännön ongelmia, joihin esimerkiksi differentiaaliyhtälöitä sovelletaan, joissa ne ovat välttämättömiä työkaluja. Toisaalta suuri joukko opiskelijoita ei työssään tule koskaan tarvitsemaan niitä. Näille opiskelijoille ei välttämättä ole järkevää teettää laskuharjoituksia, vaan heille voisi vain kertoa näistä asioista. Ja silloin voisi käyttää esimerkiksi kalvolla alimpana olevia epäyhtälöitä. Ne ilmaisevat vain sen, että kahden reaktion nopeudet ovat toistensa tuotteiden konsentraation nousevia funktioita, jotka nostavat kummankin tuotteen määrää, koska kerroin C saa arvoja yhdestä ylöspäin. Kun piirsin tätä kuvaa yli 30 vuotta sitten, oli mielessäni nukleinihappojen ja proteiinin vaikutus toistensa määriin, eli esimerkiksi se, että DNA koodaa DNA-polymeraasia ja DNA-polymeraasi katalysoi DNAn kahdentumista. Solut ovat kuitenkin niin monimutkaisia systeemejä, että tällainen yleisen tason toteamus ei oikein tuo olennaista lisäymmärrystä siihen, mitä oppikirjat jo kertoo. Tämä ajatusmalli saattaa kuitenkin auttaa ymmärtämään joitakin hieman yksinkertaisempia tapahtumien kierteitä, joita voi löytyä esimerkiksi elävän ja elottoman luonnon rajapinnalta. Esimerkiksi magnesiumionit ovat osallisina monissa erityyppisissä biokemiallisissa tapahtumissa, ja niillä on tärkeä rooli kofaktoreina polypeptidisynteesissä, ja lisäksi ribosomin alayksiköt eivät pysty sitoutumaan toisiinsa ilman magnesiumioneja. Tämä johtaa siihen, että muun muassa bakteereilla pitkittynyt magnesiumin puutos johtaa ribosomien ehtymiseen ja proteiinisynteesin loppumiseen. Toisaalta kasvien juuret ja mikrobit, kuten mykorrhizaaliset bakteerit, nopeuttavat mineraalien rapautumista ja metallien, kuten magnesiumin, vapautumista. Ne voivat aikaan saada sen muun muassa erittämällä orgaanisia happoja, kuten oksalihappoa, jota syntyy soluissa oksalietikahapon hydrolyysissä, ja tätä katalysoi oksaloasetaasi-entsyymi. Näin voidaan ajatella, että magnesium osallistumalla proteiinisynteesin nopeuttamiseen edistää myös oksaloasetaasin tuottoa, ja tämä edistää epäsuorasti magnesiumin vapautumista. Tässä esimerkissä, joka on kalvolla, oksaloasetaasi-entsyymi katalysoi reaktiota, jossa oksalietikahappo hydrolysoituu etikkahapoksi ja oksalihapoksi, jota eliöt erittävät, ja jonka protolysoituessa vapautuvat protonit vapauttavat mineraaleista, kuten tässä esimerkissä magnesiitista magnesiumioneja. Ja nämä voivat sitten taas toimia kofaktoreina proteiinisynteesissä ja osallistua muun muassa oksaloasetaasin tuottoon. Edellä kuvattujen rinnakkaisten reaktioiden lisäksi esimerkkimalli voi rakentua myös perättäisistä reaktioista, kuten oheinen reaktioketju, ja niissä voi olla sisäistä kontrollia, jos osareaktion tuote nopeuttaa tai hidastaa toista reaktiota. Ketjureaktiossa periaatteessa mikä tahansa osareaktion nopeuttaminen nopeuttaa koko prosessia. Jos reaktioketjun alussa oleva reaktio nopeutuu, se tuottaa seuraaville lähtöainetta, tai jos jäljempänä oleva reaktio nopeutuu, se kuluttaa nopeammin edeltävän reaktion tuotteita, mikä massavaikutuksen takia heijastuu kyseisen reaktion nopeuteen, ja tämä taas sitä edeltävän reaktion nopeuteen ja niin edelleen. Jos numeroimme kuvan reaktiot järjestyksen mukaan 1-3, voidaan vastaavat vaikutukset esittää myös epäyhtälöinä, kuten alimpana kalvolla. Myös elottomassa luonnossa tapahtuu ketjureaktioita, joissa syntyy katalyyttejä. Esimerkkinä oikealla ylemmässä kuvassa esitetty maankuoressa tapahtuva metamorfinen prosessi, eli oliviinin serpentinisaatio, jossa ferrorauta hapettuu ferriraudaksi ja samalla vapautuu vetyä.
Tämä voi reagoida hiilidioksidin kanssa, jolloin, kuten vasemmalla alempana olevassa kuvassa näkyy, voi syntyä muun muassa metaania. Lisäksi, kuten oikealla alempana olevassa kuvassa näkyy, vety voi reagoida myös raudan ja nikkelin oksidien kanssa, jolloin syntyy nikkeli-rauta-leijerinkiä. Tämä katalysoi vedyn ja hiilidioksidin reaktiota. Myös ilmakehässä tapahtuu ketjureaktioita. Vaikka yleensä hiilimonoksidin ja hapitusreaktio kuluttaa hydroksyliradikaaleja, typen oksideja sisältävässä ilmassa hiilimonoksidin hapettuminen voi myös synnyttää autokatalyyttisiä syklejä, joissa niitä muodostuu lisää. Oheinen reaktioketju on esimerkki siitä, minkälainen tällainen tapahtumasarja voi olla. Sitä ei tässä tarvitse nyt käydä tarkemmin läpi, vaan olennaista on alimpana esitetty nettoreaktio, joka ilmaisee sen, että tämä reaktioketju voi tuottaa hydroksyliradikaaleja. Vastaavanlainen hapettimien tuotto on mahdollista myös metaanin hapettumisen seurauksena typen oksideja sisältävässä ilmassa. Nyt olemme tähän asti tarkastelleet, miten kemiallisten reaktioiden nopeuttaminen nostaa tuotteiden konsentraatiota. Tämä viittaa jo epäsuorasti siihen, että reaktioiden hidastamisella voisi olla käänteinen vaikutus. Myös tätä vaikutusta voidaan kuvata vastaavalla yksinkertaisella epäyhtälöllä. Tässä aiemmin näytetty kalvo nyt on olennaista alempi epäyhtälö. Se pyrkii osoittamaan, että aiemmin esitetyssä systeemissä, jossa lähtöaine A virtaa sisään ja tuote B virtaa ulos, reaktion hidastaminen nostaa lähtöaineiden suhteellisia määriä. Tällöin kerroin C saa arvoja 0 ja 1 väliltä. Eräs esimerkki itseään hidastavasta järjestelmästä, joka ylläpitää lähtöaineiden suhteellisia määriä korkeampina, on substraatti-inhibiitio, jota todetaan noin 20% entsyymireaktioita. Se laukeaa tyypillisesti, kun entsyymin katalysoiman reaktion lähtöaineen eli substraatin pitoisuus ennen inhibiitiota ylittää tietyn kynnyksen ja estää substraatin katalyyttisen reaktion. Kun substraatti-inhibiitio esiintyy ainevaihduntareitin keskellä, se voi aiheuttaa välituotteiden kasaantumista. Ohjeisella kalvolla hermosynapsissa välittäjäaine asetylikoliini on substraatti ja se inhiboi sitä pilkkovaa asetylikolinesterasi-entsyymiä, jolloin korkealla asetylikoliinikonsentraatiolla pilkkoutuminen on hidasta, mutta nopeutuu, kun konsentraatio laskee. Näin asetylikoliinin huippukonsentraatio on korkeampi ja konsentraatio säilyy korkeampana pidempään substraatti-inhibiition vaikutuksesta. Siitä, että kemiallisessa virtaussysteemissä reaktion hidastaminen ylläpitää lähtöaineiden suhteellisia määriä korkeampina, seuraa, että jos esimerkiksi rinnakkaisissa reaktioissa lähtöaineet hidastavat tai estävät toinen toisiaan kuluttavia reaktioita, on kyseessä kemiallinen takaisinkytkentä, joka ylläpitää näiden aineiden määriä korkeampina kuin mitä ne olisivat, jos se ei vaikuttaisi. Tässä aiemmin nähdyssä kaaviossa alempi vaikutuspari vastaa tällaista tilannetta. Kalvon alaosassa myös vastaava vaikutus esitettynä epäyhtälöillä, jotka siis muistuttavat aikaisemman kalvon autokatalyyttistä systeemiä kuvaavia epäyhtälöitä sillä erotuksella, että funktiot ovat laskevia ja kerroin C saa arvoja 0 ja 1 väliltä. Tästä esimerkkinä jotkut maaperän syntyyn ja säilymiseen vaikuttavat prosessit, kuten orgaanisen materiaalin kerryttäminen ja humuksen synty. Yleisesti oletetaan, että humifikaatiossa rikastuu erityisesti hitaasti hajoavia aineita. Lisäksi oletetaan, että jotkut komponentit hajoavat hitaammin ollessaan humuksessa kuin jos olisivat erillään siitä, eli humuksen komponentit voivat suojella toisia komponentteja hajoamiselta. Esimerkiksi lignoselluloosan ligniini suojaa selluloosaa ja hemiselluloosaa hajottavien mikrobien hydrolyyttiseltä vaikutukselta. Maaperässä komponentit voivat myötävaikuttaa toistensa säilymiseen myös takaisinkytkentöjen kautta, kuten ohjeessa Mike Rowlin ja hänen yhteistyökumppaneiden julkaisemasta kaaviosta näkyy. Se kuvaa näitä vaikutuksia toisaalta niukalti
kalkkikiveä ja toisaalta kalkkikivipitoisilla paikoilla. Tässä tapauksessa meitä kiinnostaa erityisesti oikeanpuoleisen kuvan kalkkikiveä sisältävän maan tapahtumat. Rauta on merkittävä orgaanisen hiilen säilymiseen vaikuttava tekijä. Se on reaktiivisimmillaan huonosti kiteytyneenä muotona, kuten ferrihydriittinä. Maaperän kalsium, jota vapautuu muun muassa kalkkikivestä, stabiloi sekä huonosti kiteytynyttä rautaa että orgaanista hiiltä. Hiili taas varastoi kalsiumia, eli orgaaninen hiili tarjoaa vaihtopinnan kalsiumille, mikä säilyttää kalsiumia maaperässä. Hiili myös osaltaan stabiloi huonosti kiteytynyttä rautaa. Eli maaperän hiili on osallisena takaisinkytkennöissä sekä raudan että kalsiumin kanssa, ja nämä takaisinkytkennät myötä vaikuttavat kaikkien 3 aineen säilymiseen maaperässä. Toinen hieman samantyyppinen esimerkki on luukudos, joka säilyy maaperässä kauemmin kuin pehmeät tukikudokset johtuen osittain siitä, että sen komponentit ovat itsessään hitaasti hajoavia, mutta osittain myös siksi, että luun kollagenisäikeet ja hydroksiapatiitti muodostavat yhdessä toisiaan stabiloivan erityisen hitaasti hajoavan rakenteen. Tämä johtuu siitä, että kollageni hidastaa diffuusiota, mikä hidastaa hydroksiapatiitin liukenemista, ja apatiitti taas muodostaa esteen, jonka läpi kollagenaasientsyymit eivät pääse. Olen tähän mennessä käsitellyt vain kemiallisia systeemejä, joiden tapahtumat ovat pääosin kemiallisia reaktioita, osittain siksi, että aikoinaan ajauduin pohtimaan näitä asioita ymmärtääkseni nimenomaan biokemiaa. Ja osittain siksi, että kemiallisia reaktioyhtälöitä mukaan on mahdollista piirtää myös näitä kaavioita, joita tässä olen esittänyt. Se, että esimerkkitapaukset on tässä esityksessä rajattu vain kemiallisiin systeemiin, saattaa aiheuttaa sen, että jotkut esimerkkeistä voivat vaikuttaa hieman haetuilta. Maanpinnalla tapahtuu kuitenkin myös paljon muita tapahtumia kuin kemiallisia reaktioita, kuten tämän esityksen viimeisessä esimerkissä diffuusio. Lisäksi tällaisia voivat olla muun muassa lämmöntuotto, olomuodon muutokset, aineen siirto 2 faasin välillä, kulkeutuminen eli advektio ja sähköisten varauserojen synty ja purkautuminen. Myös nämä voivat johtaa tapahtumien kierteisiin, ja ne voivat tuoda esiin sellaisia esimerkkitapauksia, jotka ovat lähempänä tavallisen ihmisen kokemusmaailmaa ja voivat siksi vaikuttaa merkittävämmiltä kuin tässä esityksessä esitetyt esimerkit. Mutta nyt ajanpuutteen takia ei ole mahdollista käsitellä niitä. Lopuksi haluaisin vain sanoa, että vaikka on sanottu, että niiden, jotka eivät tunne matematiikkaa, on vaikea saada käsitystä luonnon kauneudesta, uskon, että meidän kannattaisi yrittää löytää esitystapoja, joilla voisimme välittää jonkinlaisen aavistuksen tästä kauneudesta ilman kaikkein vaikeimpia ja työläimpiä matemaattisia tekniikoita. Matemaattinen malli on yleensä kuitenkin epäsuora ilmaus, ja sen merkitys selviää vasta sijoittamalla yhtälöihin mittaustuloksia laskemalla muuttojen arvoja. Ongelma on se, että maanpinnan tapahtumien kierteelle ei ole yhtä yhteistä yhtälöä, vaan eri tapahtumia mallinnetaan erilaisilla differentiaali-YM-yhtälöillä, joille ei ole yhtä yhteistä ratkaisua, ja jotkut niistä eivät ole edes analyyttisesti ratkaistavissa. Siksi olisi hyvä, jos meillä olisi myös yleispätevämpiä ja suorempia ja laajemmalle kuulijakunnalle ymmärrettävissä olevia ilmaisuja niiden ominaisuuksien kuvaamiseen, jotka ovat yhteisiä kaikille näille tapahtumille ja tapahtumien kierteille. Kiitos. Kiitoksia. Tässä voi vaan todeta, että muistaa omia opiskeluaikoina niin vähän samantapaisia kokemuksia, mutta toiselta alalta, että jotkut asiat olisi voinut niin kertoa selvemmin ja yksinkertaisemmin, kun latamalla kaikki maailman yksityiskohdat heti alkuun eteen. Mutta onko kommenttia? Tuossa
alussa todettiin, että meillä on 2 esittelymää, jotka ovat erilaisia. On meillä joitakin yhdistäviä tekijöitä, tai ainakin yksi yhdistävä tekijä. Tuossa allekirjoittaneen Hennolla harteilla on jostakin tullut sellainen velvollisuus pitää näitä meidän verkkosivuja niin yllä ja laittaa sinne etusivuille mainoksia siitä. Ja mä otan tästä tällaista mainosta, mitä oikein kuvaa näitä 2 esitelmää yhteensä. Mä otan Royal Societyn kokouksesta. Mutta jos mä olisin kuullut nämä esitelmät etukäteen, mä olisin voinut pohtia vähän enemmän sitä ja mä olisin varustaa otsikon, että Human Guillotine pohdiskelu. Koska tässä kuvassakin oli se että on maailma ja on joku rohkea yksilö, joka lähtee kyseenalaistamaan sitä ja miettimään, että voiko tästä olemassaolosta lähteä pohtimaan, että miten se voisi ottaa paremmin tämä asia. Tosiaankin kumpikin esittelymöitsijä on ottanut rohkean asenteen, se vaatii vaan muuttaminen sitä, että on joku idea ja sitä pitää kehittää ja sitten on rohkeus tuoda se idea muille julkia. Se on iso tehtävä tavallaan. Mä kysyn nyt sinulta, että olisitko koskaan lähtenyt pohdiskelemaan tätä asiaa, jos et saa kauhean frustroitunut siihen lääketieteen perusopetuksen aloitukseen? Niin, no kyllä se varmaan oli semmoinen, joka niin kuin, mulla oli niin kuin, tuli semmoinen tarve niin kuin itse ymmärtää sitä. Kun mä koin, että siinä, että mulle jäi niin kuin lopullisesti epäselväksi jotkut asiat. Ja lääkiksessä sitten mennään ihan käytännön työhön, että näitä asioita sitten enää myöhemmin pohdita. Siellä, mutta mä niin kuin itse jäin pohtimaan, mä niin kuin jämähdin siihen, että mä jäin pohtimaan. Ja tietysti se on ollut vuosikymmeniä, on ollut niin kuin hyvin syrjässä tämä asia mun elämässä, mutta kun mä jäin eläkkeelle, niin mä otin sen uudestaan esiin ja mä olen nyt yrittänyt lähteä kehittämään sitä niin kuin uudestaan. Hyvä. Eläke on pitää tilekään. Joo, pitää sanoa, että mä en nyt tunne tätä biokemiaa ja lääketiedettä niin paljon, että osaisin siitä esittää mitään, mutta tämä, mitä viimeksi sanoit, että näitä tapahtumien kierteisiin liittyviä prosesseja ja tapahtumatyyppejä kannattaisi niin kuin yleispätevöittää, jos mä ymmärsin oikein, moniinkin tämmöisiin filosofisesti ja tieteellisesti kiinnostaviin ilmiöihin, ja siihen olen kyllä valmis niin kuin yhtymään ja olemaan samaa mieltä, että mulle tuli mieleen, että oliko Albert Einsteinilla joku tämmöinen viisaus, että make things so simple as possible, but not too simple. En tiedä, oliko se juuri näin sanottu, mutta ainakin mä voisin sanoa näin, että think simple. Ajatellaan asiat yksinkertaisesti. Että mulla on vähän sellainen epäily, että tämä luontoäiti on niin kuin huolehtimassa semmoisesta asiasta, että se tekee asiat todella mutkikkaasti. Mutkikkaiden prosessien kautta. Se on tietysti hänen päätäntävallassaan, eihän ihmiset siihen saa puuttua, niin kuin ne Jumalankaan töihin. Mutta se, mihinkä ihmiset voisivat minusta puuttua, on se, että yrittäisivät löytää siitä jatkuvasti kasvavasta entropiasta sellaisia yksinkertaisia elementtejä, joiden avulla ihmiset oppisivat paremmin hallitsemaan omaa ajatteluaan ja omaa toimintaansa. Se on minusta sellainen suuri haaste, joka kuuluu niin filosofialle ja tieteelle, politiikalle, taloudelle, moraaliopeille, kaikille näille ihmisten hallussa oleville asioille. Ja toivottavasti tämmöinen linja jatkuu, että pääsemme lopulta ymmärtämään, mitkä on tärkeimmät seikat. Mitkä on niitä yksityiskohtia, joissa se piru saa ihan rauhassa sitten luuhata, kunhan ei nyt sitten käy silmiin. Oletko kommentti? Niin varmaan
yksi asia on se, mikä, että usein erityyppisissä ilmiöissä saattaa olla, erityyppisillä ilmiöillä saattaa olla kuitenkin joku yhdistävä tekijä. Ja tavallaan jos me saadaan se yhdistävä tekijä niin kuin nimettyä, niin se tavallaan kuitenkin helpottaa meidän ajattelua ja oppimista ja kaikkea tällaista. Että ei tarvitse joka asian kohdalla niitä samoja asioita opetella uudestaan. Pitäisikö lukiossa olla tämmöinen kurssi, jossa olisi näitä yhdistäviä tekijöitä, esimerkkejä sitten eri luonnon valtakunnista, kemiallisista, fysikaalisista, yhdistettynä johonkin ilmastonmuutoksen ymmärtämiseen? No, siis kyllä mä uskon, että se, että tämä yliopistot on sillä lailla eriytetty, että on luonnon biologiaa ja maantiedettä opettaa niin kuin eri laitokset ja heillä on omat asiantuntijansa, niin se on kyllä semmoinen tekijä, joka on niin kuin, ylläpitänyt näitä opetusmalleja niin kuin erillään toisistaan, että ei ole ehkä mun mielestä ihan hyödynnetty kaikkia sellaisia mahdollisuuksia, mitä olisi ollut käytettävissä helpottamaan. Siis muun muassa lukiohan on hyvä esimerkki siitä, että siellä opiskellaan sekä luonnon maantiedettä että biologiaa. Niin siellähän tämmöinen malli mun mielestä voisi olla ihan käyttökelpoinen. Niin, tämä tieteiden siivoutuminen on mennyt hyvin pitkälle ja jatkuvasti syntyy uusia tieteenaloja, jotka sitten muodostavat tällaisia kuplia, missä alan tutkijat keskustelevat keskenään, luovat omat teoriansa ja käsitteensä, ja silloin se on selvää, että sellainen niin kuin monitieteellinen ajattelu siinä kärsii. Sitä on monta vuotta tietysti yliopistomaailmassa yritetty sitä monitieteellisyyttä suosia, mutta ehkä se on, tai nyt on tällainen subjektiivinen vaikutelma, mutta ehkä se on ollut sellaista ennen kerran akateemista pohdiskelua, että juuri tällainen esimerkiksi yhteisten mallien löytäminen, vaikkapa tietyt kaaviot sopivat erilaisiin luonnon ilmiöihin, niitä voisi olla konkreettinen tapa edistää sitä ajattelua. Joo, oikeastaan tähän samaan asiaan niin tuli mieleen, että nämä tekoäly, jota nyt GPT ja tämmöiset, niin ne perustuu vähän niin kuin samankaltaisuuksien etsimiseen tai tunnistamiseen, niin voitaisiinko tässä tekoälyä käyttää näiden yhdistävien tekijöiden löytämisessä. Sitten toinen mikä työaikaan, niin oli luovuuskurssi, jossa sillä pyrittiin niin kuin parantamaan insinöörien luovuutta. Ja siinä oli kaksi perusjuttua, jota niitä mentiin läpi. Suunniteltiin jotain asiaa, niin yksi luovuuden lustaaminen oli sitä, että lähdettiin miettimään välillä semmoista, että mitkä ovat jonkun kahvikupin ominaisuudet ja liittää niitä sitten siihen, mitä me nyt sitten suunniteltiin. Toinen tapa oli sitten se, että noustaan niin kuin yläpuolelle sinne ja katsotaan niin kuin helikopteriperspektiivistä sitä asiaa, että mikä tässä oikeastaan on mikä on se tarve ja tämmöisiä. Voiko näissä tämmöisissä asioissa käyttää vähän niin kuin samantyyppistä ajattelumallia?
Niin mä ehkä sitä tekoälystä, mä oon sitä muutaman kerran kokeillut, mutta mun mielestä se tekoäly kyllä aika lailla toistaa sitä, mitä niin kuin muutenkin on niitä kirjoituksia, mitä on muutenkin löytyvillä. Että mä en toistaiseksi, voi olla, että se kehittyy sitten vielä pidemmälle. Joo, samanlainen vaikutelma. Ja tässä kävin tilaisuutta hyväkseni mainostaa, että ensi syksynä on sitten tekoäly teema tässä salissa tiistapäiväisin, ja silloin tekoäly ei käsitellä teknisen asiana eikä semmoisena suurena ihmeenä, joka muistaa maailman, vaan sen lähestymistapa on filosofisen. Mutta sama vaikutelma tästä nykyisestä on, että kun kysyy jotakin, niin kysyy. Järkevä vastaus tulee, mutta se on ihan niin kuin alan oppikirjasta. Saanko tästä tekoälystä vielä kysäistä, että kun aikoinaanhan IBM niin teki semmoisen lääketieteellisen tekoälyä muistuttavan sovelluksen nimeltä Dr. Watson, joka ei jostain syystä lyönyt läpi. Mä suuresti ihmettelin, että miksi siitä ei tullut hittiä. Mutta että nyt kun tämä tekoälyn teknologia, kielenkäsittelyohjelmat ja muut ovat niin kuin kai edistyneet jättiaskelin, niin mulla on syytä kyllä uskoa ja luottaa siihen, että tekoälyt nyt tulevaisuudessa kykenevät oikeasti myös mallintamaan todellisuuksia sillä lailla, että ne löytävät sieltä niitä yhteisiä piirteitä, jotka koskevat mitä ihmeellisimpiä ilmiöitä. Ja nyt se mun kysymykseni on se, että pohdinnan aihe on se, että kun semmoinen herra kuin Gottfried Leibniz aikoinaan niin kuin unelmoi myös tämmöisestä universaalikielestä, samasta josta esimerkiksi Noam Chomsky Amerikoissa on kirjoitellut. Ja onko nyt odotettavissa se, että tämä teknologinen kehitys menee siihen suuntaan, että tämä kieli alkaa oikeasti tulla semmoiseksi tarkemmaksi, varmemmaksi ja luotettavammaksi informaation levittämisen välineeksi. Meidän ei enää tarvitse uskoa tähän Wittgensteinin pettymykseen, kun hän loi tämän käsitteen kielipeli, jonka avulla sitten syntyi tämmöinen jumalaton kielten sekamelska ja moninaisuus, jossa ainakaan tavalliset ihmiset ei enää pysytä kärryyn. Että minä niin kuin asetan toiveen tähän tekoälyyn, että se opettaa meitä ymmärtämään perusasiat. Onko mä väärässä, kun mä suhtaudun siihen näin optimistisesti? No sanotaan, mä oon jonkun verran käyttänyt näitä käännöskoneita, niin niissä aina törmää sellaisiin hauskoihin väärinkäsitykseen, että ne on pirullisia nämä synonyymit ja sitten tietysti monimerkitykselliset sanat, että jos saataisiin karsittua kielestä kaikki synonyymit ja monimerkitykselliset sanat, niin tietysti runous kärsisi siitä, mutta sitten taas tämä kansainvälinen kommunikointi helpottuisi, koska sitten voitaisiin käyttää konekäännöksiä joka paikassa. Joo, näitä asioita varmaan sitten syksyllä pohditaan monta kertaa tässä salissa. Tulossa ihan hyviä alan asiantuntijoita luennoimaan. Kun tämä keskustelu on käyty, niin ajattelin tässä ehkä, koska siis mikään ilmiö ei ole niin hyvä, että niin huono kuin maininta. Se on ihan selvä asia, että siis hypeä on niin hirveästi. Mä oon oman tietoteknisen urani, niin mä olen nähnyt tekoälyn nousuja 1004 kertaa. Mutta Kussisalmen Erkki, joka luennoi täällä niin syksyllä tästä tekoälystä otsikolla tekoäly ja muuta kuin tyhmää perusmatematiikkaa, niin hän sanoi, että kyllä nyt Esa tuntuu siltä, että nyt alkaa tulla jotakin.
Nimittäin meillä on infrastruktuurit on kunnossa. Meillä täytyy olla edellytyksiä. Nyt alkaa olla semmoinen. Tähän kyllä tekoälyä käytetään tällä hetkellä esimerkiksi mahdollisesti lääkemolekyylien luomiseen. Ihan teoreettisesti että saattaa olla, että minkälaiset molekyylit voisi auttaa tähän tautiin. Sitten rupeaa kiittämään nämä ja nämä. Kyllä se menee koko ajan eteenpäin. Me ollaan ehkä pitkän tien päässä vasta, mutta lopputulos tulee varmasti hämmästyttää. Me ehkä sitä ei tähän seuraavan luvun näkee. Kiitos. Ja Watson, se on lääkäri, on se lääkäri. Se ei ole lääkäri, vaan se on nimenomaan Sherlock Holmesin Watson. Se oli Sherlock Holmesin apulainen. Siitä se Ibel kai saa sen Watsonin siihen, että se päättelee tällä tavalla yhtä hyvin Sherlock Holmes tai Sherlock Holmes auttaja. Joo, tuossa kun katselin noita kemiallisia kaavoja, orgaanisten yhdisteiden kaavoja, niin tuli mieleen, että kun ne lätkästään eteen ja sanotaan, että opiskelee ulkoa, niin siinä on kyllä ensimmäisen tason sekaannuksen aihe. Ja sitten viittasit tähän toiseen vaikeuteen, tähän, että näitä monimutkaisia reaktioprosesseja niin simuloidaan. Niin sitä mä katson, että se on sitten sekaannuspotenssin 2, koska se todella edellyttää sen simulointimallin ymmärtämisen, jotta ymmärtää sitten tuloksen. Ne visualisoinnit voi olla fantastista taidetta ja tulokset voivat olla järkeenkäyviä, mutta se varsinainen ymmärrys ei tule siitä visualisoinnin katselusta, vaan siitä, että perehtyy siihen malliin. Ja sitten oli niin kuin potenssiin 2 sekaannus, niin potenssiin 3 sekaannus tulee ehkä siitä sitten, että meillä on tämä tekoäly nykyisen kaltainen, jossa me saadaan hienosti kirjoitettu essee, joka vaikuttaa ihan mallikelpoiselta, mutta meillä ei ole mitään keinoa selvittää, miten se essee on syntynyt. Eli tämä haaste, mikä tuossa kerroit, mikä oli sinun opiskeluaikana ja minunkin opiskeluaikana, niin se on nyt sitten potenssiin 2 ja potenssiin 3 tulossa. Eli ollaan menossa ihan siinä mielessä väärään suuntaan. Toki pitää ajatella, että tekoälyllä enää simuloinneilla muilla, niin niillähän on sitten paljon hyödyllisiä vaikutuksia ja niin edelleen. Nykyinen fysiikka ei tulisi toimeen ilman simulointeja, ei kemia, eikä varmaan se lääkekehityskään ja niin edelleen. Olisiko vielä kommentteja? Ja ensimmäinen asia, joka tästä tuli mieleen, kun aloitit, on sitaatti tämmöiseltä Suomen elinkeinoelämän kuuluisuudelta kuin Uolevi Raade. Kaikki varmaan muistaa tämmöisen paikalla olevat, jotka ovat vähänkin vanhempia, niin tällaisen herran. Ja hän on kuulemma sanonut, tämmöinen suuhunsa on pantu paljon sanontoja, mutta tämmöinen viisaus, että johtajan on joskus yksinkertaistettava asioita jopa niin paljon, että itsekin ne ymmärrää. Sopii mitään tehdä. Kaikkien meidän on jos yksinkertaistettava niin paljon, että itsekin ymmärrät. Jos ei muuta, niin päätetään tilaisuus, kiitetään molempia puhujia.